No niin, pelataan tämmöstä autopeliä nytte. Mä voisin ottaa vaikka tämän, minkäs mä ottaisinko, Big City Offroad. Tämän nimi on Legendary Car Driving. Tämmönen auto on ABS-tunoma. Tämmönen. Laita vaikka tää, ei, mikä se oli se vika auto. Tämä, näytän tällä. Voisin laittaa tämän. Sport autoksi. Veto taakse ja tuikin pois päältä. Mutta suuttii vähän. Mutta limpparalli voi ajaa vähän. Kato auto. Nyt lähtee. Voisi olla vaikka tuo. Ravaksi me voisi lähteä tällä. Ja tuu vetoni tämä. Tuo 4x4. Neliveto. Mutta tää oli 200 kilometriä. Nyt tuhoutuu. Mä voisin tässä.